Hei, olen Elisa. Isäni on venäläinen, mutta äitini on inkeriläinen ja hänen molemmat vanhempansa myös. Opiskelin suomea vuoden ennen muuttoa ja omasta mielestäni kielitaitoni oli jo melko hyvä. Ajattelin, että voisin jatkaa työtäni opettajana melko pian. Olen hakenut kouluavustajaksi monta kertaa, mutta en koskaan tullut valituksi. Venäjällä tunsin itseni joskus suomalaiseksi, mutta täällä olen suomalaisten mielestä liian venäläinen. Minä otan kortin täältä asenteista. Kun minusta asenteista tuossa on hyvin pitkälle kysymys, mutta katsotaan, arvostetaanko tätä Elisaa kaikkina hänen ominaisuuksineen. Oikeusministeriö kehitti Trust-hankkeen aikana pelin nimeltä Erilaisia ja samanarvoisia. Pelin tarkoituksena on jatkaa keskustelua, miten yhdenvertaisuutta voidaan huomioida sekä työyhteisössä että laajemmin yhteiskunnassa ja esimerkiksi asiakaspalvelutyössä. Peli tuo myös jatkokysymyksiin mahdollisuuksia keskustella laajemmin teemoista, jotka ovat nousseet myös arvostavien aamukahvien aikana. Ei kun pelaamaan.